Tämä on nyt ajautunut tänne tämä piano, että tämä on sellainen, minkä mä ostin ensimmäisillä teostokorvauksilla Joensuun musiikista. Mä oon täällä tehnyt aika paljon biisejä. Muistaakseni ihan ekoja biisejä, ellei ensimmäinen, niin oli tällä tiellä, joka... Aamu, sänky on vieras, seinät huokuvat tuskaa, eilen hyökkään kuin vihainen tuuli. Se repi, raastaa ja kiduttaa. Ei oikeastaan niinku minkäänlaista yksityiselämää eikä mitään omia salaisuuksia itsellä. Että kaikki mitä elää, niin sit siitä tekee musiikkia ja kertoo sen kaikille. Sitten on ihan täydellinen exhibitionisti siinä mielessä. Nyt jotenkin pystyy käsittämään eri tavalla sen, että miten merkityksellinen joku bändi voi jollekin ihmiselle olla. Ja aina thank you.